Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä puhun nyt vähän hiljempaa, koska Emil nukkuu tuossa muutaman metrin päässä rattaissa eteisessä. Niin mun täytyy olla vähän hissukseen. Mutta te tosiaan jo varmaan tiedätte, että mä oon raskaana. Tää oli täysin suunniteltu raskaus. Me ei vaan jotenkin oletettu, että se tapahtuisi näin nopeasti. Mutta joo. Nyt mä oon raskausviikolla 6. Tai tää 6. raskausviikko on just loppumassa. Ja mä muistan, että ensimmäiset raskausupdateit mä tein itse asiassa itekin viime kerralla Emilin raskaudessa, niin viikolla 6, kun mä sain tietää olevani raskaana. Mutta nyt mä käytän taas samaa appia, mitä mä käytin Emilin kanssa, eli vauva.fi-odotus. Mun mielestä tässä on kaikkein selvimmin kerrottu kaikki, kaikki mitä tapahtuu tavallaan kropassa ja sitten alkion kehityksessä ja näin edespäin. Mutta mä sain tietää olevani raskaana raskausviikolla 5. Olisikohan se ollut 4+3. Täytän sinne päin. Siis paljon aikaisemmin, viikkoa aikaisemmin kuin mitä mä sain tietää olevani raskaana Emilin kanssa. Ja mun menkat ei itse asiassa tainnut olla silloin vielä edes myöhässä. Mutta tein testin kuitenkin. Se oli positiivinen, haalea sellainen, mutta seuraavana aamuna tein uuden testin ja se oli sitten taas vähän vahvempi. Ja joo. Fiilikset mulla ja Tuomaksella on molemmilla tosi odottavaiset ja hyvät. Mutta mä oon ihan hirveä. Nyt siis ihan ensimmäisenä oikeastaan oireena oli se, että mulla on jotain ihme itkukohtauksia. Mä suutun ihan sika helposti. Mä suutun itselleni, mä suutun Tuomakselle. Mä saatan yhtäkkiä alkaa pillittää aivan tuhottomasti. Ja siis se on paljon rankempaa kuin mitä oli Emilin kanssa. Totta kai nyt vielä kun Emil on vähän valottanut öisin, niin se vielä lisää sitä. Mut mä oon aivan hirveä niin kuin hormonihirviö. Ja Tuomaksen on tosi vaikea ehkä ymmärtää sitä. Mä oon yrittänyt selittää silleen, että mä oon pahoillani, mutta tää vaan kuuluu raskauteen ja mä yritän parhaani mukaan hillitä niitä tunteita. Mut niinku yksikin päivä niin mulle tuli ihan sellainen fiilis, että ei vitsi, että mä voisin vaan oikeesti niinku kiskoa kaapesta kaiken ylös, niinku ulos ja paiskoa lattiolle. Totta kai mä en sitä tehny, mut se fiiliskin on tosi ärsyttävä. Ja mä oon muutenkin jo aika tulinen ihminen, niin sit vielä näen siihen päälle, niin huhhuh. Mutta sitten toisena raskausoireena, mikä raskausviikolla 5 tuli, niin oli semmoinen lievä pahoinvointi. Ja se vaan paheni nyt 6. raskausviikolla. Se alkaa aina aamu 10:00 ja jatkuu minkä jatkuu. Mutta se on joka aamu täsmälleen siihen samaan aikaan malapoimaan pahoin. Ja tosi yksi päivä mä itse asiassa menin jo ihan pönttöäkin halaamaan, kun meni olo niin hirveäksi. Että mä oon joutunut lähteä koulusta tosi paljon kesken päivän. Nyt 6. raskausviikolla mulla on alkanut myös ihan järkyttävä väsymys. Voisin nukkua 20 tuntia putkeen ja mä olisin silti väsynyt. Niin mulla jää esimerkiksi koulussa puutyöt sen takia kokonaan pois, koska mä en saa puusaliin mennä näin väsyneenä. Mä teen ne sitten äitiysloman ja vanhempainvapaan jälkeen ja nyt mä teen vaan sitten kaikki niin kuin äidinkieltä, mitä mulla on kesken vielä, niin teen niitä kursseja silloin, kun muut on puutöissä. Eli semmoista. Muita oireita, mitä mulla on nyt näin 2 viikon aikana tullut, ja siis on edelleen, kaikkia näitä oireita on edelleen, niin mulla on ollut rinnat arat, ja sit mä oon nähnyt ihan siis tosi omituisia unia, tosi todentuntuisia unia, aivan siis huhhuh. Tollaisia oireita mulla on ollut nyt pari viikkoa. Ja 5. raskausviikolla
oikeastaan tuollainen niin kuin alkio on vasta 1 millin mittainen. Ja siinä on tosi paljon, niin kuin, mitä niin kuin tapahtuu, että se muuttuu pitkulaisemmaksi ja solut alkaa erikoistua ja liikkuu omille paikoilleen ja niin päin pois. Että noin tuommoista aika semmoista nippelitietoa. 6. raskausviikolla se on 1-3 milliä pitkä. Ja no, alkio hermostoputki sulkeutuu, mikä on aika iso juttu. Sen takia tarvii foolihappoakin raskausaikana, mutta mä aloitin se jo ennen kuin mä tulin raskaaksi. Ja sitten viikonlopulla muodostuu aivojen erilliset osiot. Eli joo. Selkäranka, selkäydin, aivot, sydän, luut ja lihaksista alkavat kehittyä vähitellen. Eli semmoista. Mutta raskausmahaa mulla ei tietenkään vielä ole. Ei tule vielä pitkään aikaan olemaan. Mutta ai niin, yksi oire on ollut turvatus. Mä en pysty taaskaan tässä raskaudessa. Mulla ei mene farkkujen nappi kiinni. Eli mä oon nyt kulkenut taas näissä samoissa juoksutrikoissa, missä mä kulin Emilin raskaudessa alkuraskauden aikana. Tänäänkin oli niin kylmä, että mä lainasin sitten Tuomaksen kollegehousuja, kun käytiin tuossa Emilin kanssa ulkona. Mutta joo, semmosia oireita. Tää raskaus on, tuntuu ehkä vähän helpommalta, koska mä tiedän mitä olettaa. Enhän mä tietenkään tiedä, että tuleeko tämä paha olo olemaan niin kuin vielä pahempi tai mitään muutakaan tuollaista. Mutta mä oon tavallaan käynyt jo kerran tämän raskauden läpi, niin mä tiedän, että okei, tulee olemaan sellaisia niin kuin huonoja fiiliksiä. Tiesin jo, että miten niin kuin raskaus vaikuttaa mun tunteisiin, millainen tunteiden pyörämyrsky tämä tulee olemaan. Mutta mä en myöskään ihmettele sellaisia, että jos vähän sinne sattuu tai tänne sattuu tai jotain muuta. Niin kun, mä en ole enää silleen huolissani, niin kuin mä olin Emilin kanssa, koska mä en oikeasti tiennyt raskaudesta mitään. Nyt tavallaan on semmoinen vaan levolliin ja odottamaton fiilis. Mä niin kuin samaan aikaan. Odottaa vaan, että aika kuluisi nopeasti ja toisaalta sitten taas on aika lepponen fiilis siitä, että tietää, niin kun, että tai ei enää ihmettele, että mitä kropassa tapahtuu. Mutta mä lähden tästä nyt syömään vähän välipalaa, että mä pääsen päikkäreille. Ja laittakaa peukkua ylös, jos tykkäsitte tästä videosta, tilatkaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja me nähdään ensi videon parissa. Moikka!